Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat tässä. Tämä NATO-homma on pyörinyt ja tuntuu pyörivän vinhaa vauhtia. Vähän väliä tulee positiivista, sitten negatiivista ja muutakin viestintää. Nyt sitten on tämmöistä ainakin epävirallista viestintää, että Turkki saattaisi hyväksyä ennen näitä vaaleja Suomen sinne NATO-jäseneksi, eli ratifioida, se liittyisi silloin Turkin vaaleihin ja johonkin siihen hommaan, kun Erdogan haluaa tulla varmasti valituksi presidentiksi. Mutta kun ollaan nähty, kuinka monta käännettä tässäkin on, niin siitäkään asiasta ei voida varmoja. Ja tämä Unkarin kysymys on myöskin oma kysymyksensä. Ja se on selvää, että jos me lopultakin sinne NATOon pääsemme, se on tärkeä asia sikäli, että jos joku muukin valtio myöhemmin haluaa Naton jäseneksi, niin jos ei sinne ole avoimia ovia, vaan sitä pystytään painostamaan joku Naton maa, niin hankalaksihan se tekee Naton niin sanotun laajenemisen. Mutta edelleenkin ne kysymykset siinäkin tapauksessa, jos Suomi on Naton osaksi pääsee, niin se ei ratkea se viidennen artiklan epämääräisyys, joka ei takaa meille mitään täyttä turvallisuutta. Mutta nämä kysymykset on edelleenkin vakavat, jotka liittyy meidän turvallisuuteen. Ja vaikka me oltaisiin Naton jäseniä, niin meidän pitää perustaa oma puolustuksemme ja turvallisuutemme omiin voimavaroihin. Sitten jos tulee lisää jotakin, niin se on tietysti sitten positiivista. Mutta meidän ei kannata myöskään Ärsyttää tätä Venäjää sillä tavalla, että me käyttäydysemme jollain lailla provosoivasti. Olimme sitten NATO-jäseniä tai ei. Ei siitä ole mitään hyötyä, että, että me ikään kuin pilkkaamme Venäjää. Ja pitää muistaa, että se tavallinen Venäjän kansa, se ei ole syyllpää tähän tilanteeseen, mikä siellä Venäjällä on. Ei se kansa ole päättänyt hyökätä Ukrainaan ja niin edespäin. Mutta aika näyttää, miten tässäkin kysymyksessä sitten lopulta käy. Mutta tämä kaikki alleviivaa sitä, että meillä on hyvin sekaavaa ollut tämä turvallisuuspolitiikan hoito. Ja edelleenkin, kun tuossa kuuntelin tämän pelastusjohtajan sitä puhetta, jota ehkä monet teistä on nauhaltakin kuulleet tai nähneet siitä pätkiä, niin kysymyshän on se, että todellisuudessa meillä on vakavia aukkoja meidän ihan turvallisuudessa ja, ja ihan tässä pelastusjärjestelmässäkin. Ja hän sanoi, että niitä pitäisi ruveta harjoittelemaan ja näin poispäin. Siis se ongelma on siinä, että suhtaudutaanko Suomen näihin turvallisuusriskeihin vakavasti. Ryhdytäänkö johonkin vakaviin toimenpiteihin. Virkamieshän... Ei tee virkavirhettä, kun ei tee mitään. Ja kun meillä on nämä poliittiset virkanimitykset, se tekee tämän meidän järjestelmämme äärettömän haavoittuvaiseksi. Eli meidän pitäisi saada nyt aikaankin jotakin niin, että meidän turvallisuudesta pidettäisiin oikeasti huolta. Ja tämä on aika erikoista, että meillä on nyt vaalit ja mitään tämmöistä kovin syvällistä turvallisuuspoliittista keskustelua ei käydä. Sanotaan, että vallitsee jonkinlainen konsensus, mutta konsensus mistä? Ei, ei selvästikään poliitikot edes tiedä, mistä he puhuvat. Puhutaan vaan, että Suomessa on tykistöä niin paljon ja mitä kaikkea. Pitää laskea, mitä tykistöä meillä oikeasti on kriisitilanteessa käytössä ja paljonko meillä on ammuksia ja niin edespäin. Eli tämä kysymys siitä, että puhutaan kokonaisvartaista turvallisuudesta, esimerkiksi infran puolustamisesta, niin mitään ei ole tehty. Jokainen teistä voi käydä katsomassa. Niin tuntien tämän organisaation, niin ei puolustusvoimat varautuu vaan puolustamaan maata ja hoitamaan oman leiviskänsä. Tässä tarvittaisiin oikeasti laajempaa viranomaisyhteistyötä ja suhtautumista vakavasti tähän asiaan. Ja siellä tarvitsis olla eri, varsinkin siviilihallinnon puolella, asiantuntijoita, jotka ymmärtäisikin, mitä kriisin aikana tehtää pitäisi ja mitkä on ne riskit ja miten ne riskit minimoidaan. Tämä on vakava kysymys. Jos tosiaan Hanna Smith sieltä hyperturvallisuuskeskuksesta antaa ymmärtää, että hän ei ymmärrä näistä tietokonehakkeroinnista eikä muista juuri mitään, ei se nyt kyllä aika hyvää kuvaa anna meidän virkamiesten tasosta. Ja sitten hän antaa lausuntoja ilmeisesti tietämättä oikeastaan, mitä kaikkea on mahdollista hakkeroida, mitä kaikkea voi tehdä. Siis meidän virkamiehistä on tullut tämmöisiä poliitikkoja, jotka sitten antavat tämmöisiä ympäripyöreitä lausuntoja. Sen sijaan, kun heidän pitäisi toimia, tehdä suunnitelmia, Harjoitella asioita ja panna sitten tosiaan niitä suunnitelmia täytäntöön. Meillä on vakavat aukot monessa eri turvallisuussektorissa. Se voisi teistä kuka tahansa todeta, jos lähdette pyörimään ja katsomaan asioita. Ja kysymys on siitä, että me emme voi laskea sen varaan, että tänne vaan noin on vaan jotkut. Venäläiset joukot lähtevät vyörymään. Venäjä voi vyöryttää tänne ihan tavallisia ihmisiä, pakolaisia, mitä tahansa, tai venäläisiä. On aika vaikea kuvitella, että meidän rajavartijat rupeavat ampumaan siviilejä. Ja silloin kun he ovat tänne tulleet, niin isojen ihmismassojen hallitseminen Suomen poliisin tai puolustusvoimien keinoin on lähes mahdotonta. Eli ollaanko me edistytty millään näillä sektoreilla, mistä puhuttiin? mistä tasavallan presidenttikin oli huolissaan ja monet muut. Ja onko meillä oikeasti niillä sektoreilla tapahtunut oikeastaan mitään? Yleensä kun nämä asiat annetaan virkamiehelle, he eivät ota välttämättä vakavasti asioita, jos jo pakko ottaa. Heillä on ihan mukavat kissan päivät, kun vaan nauttivat siitä erityisasemasta, jos ovat korkeitakin virkamiehiä. Se on paljon hankalampaa lähteä tekemäänkin jotakin. Kiitos paljon ja palata. Hei hei!